No se on moro. Tervetuloa uudelle videolle. Tällä videolla vähän tallikuulumisia, mitä täällä on puuhastettu. Täällä alettu puuhaa. On oikeasti aika kiirettä pielly, mutta mennäänpä kahtoon mitä nyt ollaan koetettu räpiköjä alakuun. Siinä vaan Sviatista otettu teknologia pois. Ja purettunakin jo. Teetetään ne hommia, no koneistushommia tehdään nyt itse tietenkin, mutta siinä on roinat menossa remonttiin. Fiatin korjuuta ihan tosissaan nokka uusiksi ja ohkoo suoristumassa ja hoonattu kaikki. Ja flunssaakin meinaa tulla. Semmosta puuhaa aika tehokas päivä. Lauantai-päivä. No niin, ja tosiaan. Niin, Fiatista on jo moottori tullutkin remontista huollossa takaisin. Ja sitten ne on semmonen homma tässä Fiatissa, että täältähän oliko tosiaan Oulaissa ajoin sinne päätypenkan kautta vähän hyppäytin, niin tänään tuli vähän vikoja tänne alusta, eli tuo repesi tuo pohjanlyöntisysteemi irti ja uppas vähän tuo jousikin tuonne koriin, niin ne täytyy fiksiä siitä takaisin kuntoon, eli vähän laikkaa ja pellihommia. No, siinä nyt ei varmaan se isompi ole, kun laatikon saa remontista, niin saa läskiä kaikki kasaan takaisin ja penkise. Voidaan ehkä siitä jopa tehdä penkkivideokin. Ei jätetä salaisuudeksi. Kauhavan juhannuskisojen auton tehoja. Sitten tämä nyt tuli tähän talliin tämä helmivekootin, niin sille pitäisi vähän peltiä antaa siihen jonkunlaiset uudet etulokasuojat ja lattia vaihto, kun sitä ei enää oikein oo. Semmonen pieni nopea ja sitten takapäähän pieniä muutoksia vielä. Moottori siitä näppäsi jo pois. Vein senkin huoltoon ja sen tulikin iso huolto. Se oli ihan paskana. Ja no, laatikkoakin pitää käyttää irti. Se on käynyt näin. Tuohon pitäisi pysyä siihen, mutta joo. Hei, semmoista pientä puuhastelua. Mutta vilautetaanpa ennen kuin ruvetaan laikkahommiin, niin tein semmosen pienen mahtipeli hankintamatkan tuohon naapuri pitäjä ja käytiin ostaa läänille uusi ja tosi komia auto. Tässäpä se näkyy. On mahtava. BMW E30 M3. Eikö niitä nelijovisena ollut paljon? No ei vaan. E30, josta on nyppästy vähän akseleita eteenpäin ja tehty viimeisen päälle maukas. Kahtuun nyt laittaako siihen, olisi se Volvo P20 olisi ja M40 jatkoksi, että olisiko se riittävä mahtava tekniikka tuohon vai laittaisiko sitten OHC. Ei ole vielä tuo auton vuoro tulla tyyppiä sitä myöhemmin. Tai ehkä jopa tällä kesällä ajoissa, jos näitä autoja rupeaa pihalta katua. Niin.
Ja tosiaan on tämä tukkamuoti ei ollut yhtään hyvä, kun hyttyset pistää niin pirusti. Mut joo. Mennäänpä lyömään talli rälläkkä käyntiin. No niin, sinne saatiin reikäaikaa ja rälläköitä on muutenkin kaikkia irtonaisia rautahilippoja pois. Pensalet, kunhan nyt tietenkin vähän meni likeltä, kun se menee tuolla putkessa, että pari kertaa laikka hipas tuohon suojaputkeen, mutta ei sillä väliä. Mutta joo, tuo pitäisi painaa tuo jousilautanen jollakin konstilla alaspäin ja vahvistaa se kiinni. Kiinni johonkin ja muutenkin vähän tää paremmat vahvikkeet ja pohjanlyönti kiinnityssysteemikään täällä mikään on missään kiinni. Niin kuin näkyy, että tuossakin oli hitsisauma, millä on mukaan laatikon kannallakin kiinni. Mutta eihän tuo sauma ollut kiinni korissa sitten millään tavalla. Lähti muuta kuin meisselillä vähän siirti. Mut koitetaan nyt parannella tämä puoli autosta. Ei me tälle se enempiä tehdä muuta kuin nämä vaajitut jutut ja ehkä helmaan pitää laittaa paikka, kun on niin komia reikä, niin saa sitten joku hyvä auton tästä. On paikattu helmakin. Mut joo. Ei kai siinä. Pikku klippi vielä tästä korjauksesta, niin sää oli hyvä. Koritunkilla sai painettua tuolta tuonne jousilautaseen ja saatiin sitä parikymmentä milliä alaspäin, niin se on nyt varmaan aika liki oikeassa kohdassa. Niin tässä nyt sitten oli tämä palakki ruostunut, niin siihen tein tuo sisäpuoleen huule kanttaukseen uudentaan. No siinä ei ole kanttia, siinä on 2 millin pelti hitsattuna tuohon ja sitten tästä jousilauta se on vähän hitsattu tuosta kiinni tuonne vielä tää pieni sohira laittaa, kun ei ihan osunut kohdalleen, mutta ei sinne niin justi. Tämäkin tosiaan 2 millin peltiä, niin tämän pitäisi tukia ihan ok tuohon ja sitten tähän tulee kans 2 millin pelli. Ja sit saa siihen myös hitsattua tuo tukirautakin kiissien peltiin. Ja joutuu sisäpuolelta sitten hitsaa vielä tuon kiissien peltiin, mutta muuten ei saata sitä ulukua. Ulukua pitäisi saada hitsailtua. Mutta heppaillaan se palaneisiin ja katsotaanpa sitten miltä se näyttää. Ja tosiaan se on menty useampi viikko iltavuoroa töissä, niin 10 tuntista ja sitten niin muita hommia, ei tarvitse ehkä tunti ehkä päivästä puolitoista omien hommien tekoon, mutta no se on kiireistä aikaa. Niin tossa nyt on pellit heppailtuna, niin saa nätisti hitsattua tuohon kiittoon kannakerauan ja sitten siihen vaan saumat yliin, niin pitäisi olla varmasti tosi jämäkkä ja pysyä tuo jousenkin varmasti kohdallaan sitten. Uskoisin ainakin. Jos joku ei usko, niin saa sanoa erivän mielipiteen, mutta joo, siinä pitäisi vielä sitten pohjaan lyönnille tehdä se paikka, niin se olisi valmis sitten periaatteessa. Mutta joo, tämä auto nyt on ihan hyvällä mallilla, kun vaihelaatiko saa. Ja sitten väri päälle, kun tuli vähän pestyä noita kuria pois, niin siitä tuli vähän lähti maalit, lähes kaikki. Niin. Osia odotellessa enempää ei nyt pysty hitsaan tähän väliin, kun pitää lähteä iltavuoroon töihin. Että vähän aikaa vahtia, ettei tallisty palaa. Tälle videolle varmaan se enempi jorinoita, seuraavassa enempi actionia, kun nyt ruvetaan oikein niin
työvaihe lyömään taas päälle. Kun oikeasti kisoja painaa päälle. Ja no golfin moottorit on nyt ulkoistettu pois tästä tallista, että mikään muualla remontissa ei tehdä vaan koneistushommakko. Et se on muuten kerkiä. Niin, semmosta. Eipä siinä. Kiva, että kahtelit videoita. Kahtelit toki jatkossakin. Tietenkin laatuhan välillä vähän vaihtelee näissä, että miten on ollut aikaa tehdä ja sitten panostaa tähän videointipuoleen, mutta niin. Ei siinä. Yritetään tehdä hyviä videoita, mutta enää aina onnistu. Se on moro.